No kyllä, tietyllä tapaa jokainen kaupassa asioiva on taloushallinnon asiakas. Ja opiskelee taloushallintoa, niin ymmärtää kuiteista jotakin, ymmärtää omasta palkkalaskelmasta tai jotakin. Teen kuukausittaista kirjanpitoa osakeyhtiölle. Käydään myyntilaskut, kirjataan, ostolaskut kirjataan, tiliote kirjataan, muuttositteet, palkkalaskelmat. Tässä on ihanasti numero. Talous- ja toimistopalvelujen merkonomi työskentelee esimerkiksi taloushallinnon ammattilaisena tilitoimistossa tai muussa organisaatiossa. No kyllä taloushallinnon opiskelijat innostuu pääsääntöisesti siitä, että pääsee tekemään. Paljon tehdään vielä tuossa ihan luokkaympäristössä, mutta se on kuitenkin aika samanlainen, mitä on työympäristö työpaikoillakin. Työtehtäviin kuuluvat kirjanpito, palkanlaskenta, reskontrien hoito, laskutus sekä muut toimiston työtehtävät. Tilitoimistoja on paljon yhteistyökumppaneina, isännöintitoimistoja. Nyt on tullut nämä valtakunnalliset palvelukeskukset sekä valtionhallinnon että puolustusvoimien osalta. Paljon on järjestöjä, yrityksiä. Esimerkkinä voi sanoa tuon Autotalo Hartikaisen ja Bruman Groupin, jossa on molemmissa työssä oppilla tällä hetkellä. Että siellä kun on taloushallinto vielä omissa käsissä, niin siellä on sitten meidänkin opiskelijoille mahdollista työssä oppia. Yritysten talous- ja toimistopalvelutehtävissä työskenteleviltä edellytetään myös talouden ja kannattavuuden osaamista sekä huolellisuutta ja tarkkuutta. Ei missään tapauksessa, että kyllä nykypäivänä korostuu entisestään se, että pitää tietää, mitä sinne Excelin on hakannut. Ei riitä se, että osaa laittaa ne Excelin, pitää myöskin osata kertoa, että mitä ne luvut on. Varmaan itse ainakin jatkoa opiskelemassa jonkun aikaa. Yritän tietenkin, että jos sitä työelämää lähtisi kokeilemaan noita siipiä, että kirjanpito hommia ehkä jonkun verran. No minulla on suunnilleen samat suunnitelmat, että ainakin yritän aikaa ehkä töihin. Varmaan just täältä niin kuin töitä, että kirjanpito hommia. Mutta sitten jatkoa opiskelemaan kyllä. Oma näkemys kokonaisuutena on se, että todella hyvin taloushallinnon opiskelijat työllistyy. Talous- ja toimistopalvelujen merkonomi voi toimia myös yrittäjänä.